Jaahas, no terve. Joo, arveli jos pikkuisen saunaa vaikka lämmittelis tässä tänä iltana. En olekaan nyt ihan hirmu ahkerasti näitä YouTube-videoita vääntänyt viime aikoina, niin ajattelin jos vaikka pikkusen kerron kuulumisia tai ainakin mitä nyt tässä tänä päivänä on touhuttu ja näin päin pois. Oi. Nyt on tuohta ihan, niin sytytetäänkö tuohella, niin ei tuota sytytyspaloja käytetä. Ja pieltähän se sytytetään. Kun ois vaan tulitikkuja, tosta näkyy. Tikut on loppu. Siellä on. Pientä sipaketta siihen pienellä. Eikös tuo syttynyt? Niin tosiaan, näähän on nyt niitä klapeja, mitä tuossa nyt muutama viikko sitten klapikoneella väännettiin, että on ne sen verran kuivunut, että pallaa ihan saunauunissa suhisematta. Siitäkin ajattelin nyt vähän kertoa, miten se homma meni. Lähdet tähän pihalle, niin antaa sauna syttyä rauhassa. Jees, nyt muuten testataan, me ollaan uusi mikki käytössä tähän kameran kanssa, niin katsotaan vähän millä tavalla se vaikuttaa tähän äänenlaatuun nyt sitten tässä videolla. Aina pitää pikkusen uusia juttuja kuitenkin niinku hommailla ja tää on kuitenkin sellainen kiva harrastus ja haluan kehittää ja kokeilla uusia juttuja. Niin täällä on tämmönen Roden, mikä tää on? Vireless ME. Rode pitäisi olla ihan hyvä merkki. Ja olin positiivisesti yllättynyt, kun avasin tuon paketin, sitten katsoin tätä laitetta, niin tässähän luki, että oliko se Made in Australia, että ei ollut Made in China. Täällä on klapia. Täällä on myöskin pikkusen nyt järjestelty näitä mehiläisjuttuja, eli nostelin tuolla trukilla nää tänne pikkusen niinku korkeampiin pinoihin. Nämä on nyt niinku talvisäilytyksessä tässä ja saatiin sitten silleen jo vähän tänne lattialle paremmin tilaa. Nehän oli vaan tässä niin ja näin. Seuraava inventaario pitäisi tehdä tuohon. Siinä on mehiläistarviketta aika rajusti ja myöskin sitten tuolta pitää vähän raivailla tavaraa. Sitten pikkusen nyt tehtiin järjestelyjä tähän niin sanotusti pajaan puolelle. Tosta siirrettiin yksi pöytä. Meillä oli tuo vetolaatikostollinen pöytä, niin se oli tuossa, kun niitä on vähän kertynyt. Nyt saatiin se aika kivasti tuohon ja tuo työkaluvaunukin tuohon mahtumaan. Pöydät on vielä ihan sekaisin. Siellä on ruuvit ja kaikki, niissä pitää tehdä inventaariot ja järjestellä. Ja näin. Tuohon tuli tommonen kaappisysteemi. Sitten muutti tuo hitsauskone tuonne. No se on pyörien alla. Pyörät siinä alla, niin se kyllä liikkuu siinä. Mutta tää on tosiaankin niin nyt silleen vaiheessa, mutta homma on laitettu käyntiin. Eli pikkusen aloitettiin raivailemaan.
raivailemaan paikkoja. Mut klapi homma. Silloin tosiaan tehtiin sitä klappia ja silloin siirrettiin niitä sinne kylmiöön, sillä kylmiöön tai kuivaamo tai mikä se nyt on, tuommoinen monitoimikontti meillä, mutta kuitenkin kylmäkoneethan siinä on, että kylmiönä se on meillä ollut. Survottiin sinne 10 säkkiä ja no eihän se nyt ihan se 10 säkkiä se ilma nyt ei ehkä ihan noilla puhaltimilla tarpeeksi liiku. 10 säkin kanssa muovi laitettiin pressu siihen päälle vielä, että se menisi niin kuin niiden säkkien läpi ja puhaltaa sieltä ylhäältä. Ja silloin oli vielä kuivia päiviä, niin ovi oli auki ja näin, mutta ilma ei liikkunut tarpeeksi. Nehän rupesi ottamaan vähän homeetta ne puut, etenkin päällimmäiset, missä se muovi siinä oli. Ja sitten tehtiin niin, että vähennettiin säkkimäärää, eli nostettiin siitä 4 säkkiä ulos ja 6 säkkiä sitten jäi sinne kuivamaan. Ja sittenhän siinä alkoi niinku paremmin tapahtumaan. Elikkä. Viettiin aluksi ihan sillä kylmä ilmakuivauksella niin sanotusti, kierrätettiin vaan sitä ilmaa, mutta sitten minä ajattelin, että no kyllä tätä pitää vähän tehostaa. Ja sitten laitettiin sinne tämmönen niinku rakennuskuivain. Ja kuivain laitettiin sinne pyörimään ja ovet kiinni. Pikkusen pistin löpöpuhaltimella sinne lämpöä, että sinne sai kunnolla lämmön nousemaan 30 ja kyllä sitten nousi aika äkäiseen 80 siellä se kosteusprosenttikin siellä kontissa ja rupesi nimittäin Timko työntämään vettä pihalle, mutta oli sitä niin rajusti, että sitten minun piti vielä tuulettaa vähän uloskin sitä kosteutta. Sitä nimittäin rupesi ihan oikeasti irtoamaan rajusti alkuun, kun sai sen lämmön kohilleen. No joo, eihän sitä löpöpuhallinta nyt koko aikaa siinä niinku, onhan siinäkin se termostaatti, niin tarvinnut tietysti pitää päällä ylipäätään, koska ne puutkin kun lämpes, tuo eristetty kontti, sitten vielä se rakennuskuivain tuottaa itsessäänkin vähän lämpöä, niin siellä pysyy lämpö aika hyvin. Nyt sitten loppuvaiheessa ei tarvinnut ulos enää tuulettaa ja lämmöt pysyy hyvin ja kosteus alkoi tippumaan. Tän nyt sitten jo tuossa, no viikko sitten otettiin varmaan tonne omaan saunaan noita puita tosta ja tänään nyt sitten nostettiin nuo loput ulos. Niistä oli sellainen, silloin kun minä mittasin painoja noista säkeistä, niin ne oli semmoista 620-670 kiloa suunnilleen per säkki. Nyt ne oli suunnilleen siinä, painavimmat taisi olla noin 520 kiloa ja sitten oli alta 500 kiloon, että keventynyt aika rajusti olivat. Kosteuksia mittasin pinnasta, niin oli semmoista 10% ja näin sitten sisältä oli 20 niin kuin paksuimmat, ohuimmathan oli ihan kuivaa sisältäkin ja saavuimme kuivuriin. Nyt ollaan kuivurissa, ei ole kylmiössä. Nyt täällä on vain 2 säkkiä. Ja siinä on Timko. Tällä hetkellä on 57%. Kosteus. Minä nyt pistin. Me tulee ulos, kun en tiedä kuuluuko yhtään mitään. Tänään tosiaan nostettiin ja nyt on ollut jo aika viileät kelit. No, puut oli noin kylmiä, niin minä pistin ton vähäksi aikaa ton ihan sähköisen hallin lämmittimen tuonne nyt päälle, että sais nostettuun tuon lämmön ylös. Tällä hetkellä on sähkön hinta on aika lailla
nollassa. Tietysti siirto maksaa meillä jonkun verran, mutta muuten on sähköhinta edullista. Mut se on noussut, se oli siellä 14 kun aloitettiin ja pikkuhiljaa nousuu. Kyllä me tuon sit kohta sammutan ja tuo silleen hyvä kun saadaan nyt tuo tosiaankin lämpimäksi, niin se aika hyvin kyllä pysyy pelkällä tuolla Timkolla, koska tuo kun puhaltaa tuota kuivaa ilmaa ulos, niin se on aika lämmintä. Ja siellä on nyt 2 säkkiä. Nyt me niinku testaan sitä, että kun jotenkin ajattelen, saadaan pienempi tila ja 2 säkkiä, ilma menee varmasti paljon tehokkaammin nyt noiden säkkien ja puitten läpi tuosta. Ilma kiertää. Eli mä ajattelin, että varmaan siinä tommonen niin kuin esimerkiksi 3 kertaa 2 säkin satsi, niin todennäköisesti kuivuu nopeammin ja tehokkaammin mitä 1 6 säkin satsi. Ja tuo Timkokaan ei ollut sitten niin koville, että se ei ole niin kuin ihan niin valtava se kosteusmäärä mitä sinne huoneeseen tulee kerralla, niin se kerkee puskeen ne varmaan tehokkaammin ulos ja tosiaan pieni koppi pysyy siinä paremmin lämpimänä. Niin ei minun oikeastaan hirveästi nyt välttämättä kiinnosta ne, että klapit pitää tehdä keväällä, eikö se asia on varmaan käsitelty, mutta tää on niin mielenkiintoista, tätä pitää testata. Ja sitten niin. Sen verran me nyt kuitenkin kattelin noita sähkönkulutuksia PKS:n tuoltakin niin oma watti mikä tää on, niin tuskin konkurssi tulee vielä ja tuskin tulee tuota ostopuuta kalliimmaksi nuo kappuut. Että silleen. Mut se on niinku mielenkiintoista. Mielenkiintoisia juttuja. Kokeilla. Jotenkin tekis mieli niinku kehittää tommosta jotain kuivurisysteemiäkin vaikka. Et sais semmosen niinku, että voisiko siinä olla yhtään mitään järkeä. Ja voisiko tästä saada jollain tavalla vielä paremman. No sit mä ajattelin, että keväällä voisi olla, jos keväällä tekis klappia, haluaisi nopeasti saada kuivattua, niin sit jos hommaisi oikeesti niinku tosi tehokkaat, no tonne päätyy, siellä on polttoainetankki, ei pysty, mutta johonkin tähän niin tehokkaat puhaltimet, mitkä puhaltais ulos ja imis niinku tuosta vaan kontin ja säkkien läpi. Jos meinais niinku joskus ajattelisi sitä myyntipuuta, niin silleen saisi. Sit sais niinku asiakkaalle suoraan sen puun siitä myytyy. Ei tarvis varastoida. Kun meilläkin niinku ihan oikeesti pitäisi ottaa sitten jo peltoa käyttöön, kun ei tänne pihapiiriin mahu niitä säkkejä pyörittelemään ihan valtavia määriä. Mut mulla on tosiaan täällä, hypitään aiheesta toiseen. Puuaiheessahan me ollaan, mutta tässä on täällä on tämmönen 65 litra saavi ja tuo Timkon letku tulee tuohon. Sen takia otan saavi, on ihan kivaa seurata, että minkä verran sieltä saadaan vettä ulos. 300 litraa otettiin tuosta edellisestä erästä ihan niinku vetenä tuohon saaviin. Tietenkin täytyy sitten huomioida se, että sitä tuuletettiin uloskin sitä kosteutta. Ja silloin oli päivät oikeasti vielä kuivia ja näin tosta kun mitattiin noita klapien kosteutta tuosta säkeistä, niin nehän oli niinku pintakosteudet siinä 13 ja 15, että on ne kuivunut tossakin. Jo vähän niinku esikuivannut, että sillä lailla. Mutta joo, tämmöisiä pikkujuttuja tässä. Mutta ei kannata ottaa niin vakavasti. Nämähän ei ole elämää suurempia asioita ja klapit nyt siellä kuivaa joka tapauksessa. Ja sitä kokeillaan nyt sitä hommaa, koska minä haluan. Sain kaverilta tämmöisen paijan.
Iksu kalastaa. Pikkusen voisit kyllä avata, mitä tuo nyt tarkoittaa. Me on ehkä vähän tyhmä, mutta Saimaa on kaivo, niin pistä vaikka sinne kommenttiin. Mutta Iksu kalastaa tosiaan YouTube-kanava. Jos on kalastusaiheesta kiinnostunutta porukkaa, niin käykääpä katsomassa. Iksun kanava. Siellä on niistä aiheista video. Sammutettahan valot ja hallin ovi kiinni. Ai niin, ja sitten tärkeimmänäs unohtuu. Kiitoksia valtavasti kaikille hunajaa tilanneille. Pikkusenko niin kun lähti hyvin kuitenkin niin kun tämä hunajakauppa käyntiin, yllätti ihan täysin, kun me ajattelin, että no pistetään nyt, kun ei se verkkokauppa vielä auki, niin se sähköposti siihen, että jos nyt jokunen tilaus tulee, mutta kyllä me on niinku, sen takia en ole ihan hirveästi kerännyt kuvailemaan, koska hunajan kanssa on oltu kiireisiä, on tehty lähetyksiä ja sitten jouduttu purkittamaan ja näin päin pois. Ne hunajapullot, niin ne loppu. Ne oli tosi suosittuja ja sitten vielä harmikseni, niin vitsi kun niitä ei tunnu löytyvän koko Suomen maasta nyt oikein lisää mistään. Mä nyt on pikkusen pistetty jo ulkomaalle kysely, että jos saatais sitä pullokokkoa, koska no jos sitä nyt ei saada mistään, niin sitten täytyy ottaa joku muu pullokoko käyttöön, mutta yritetään nyt vielä löytää, mutta se on toistaiseksi loppu. Ja verkkokauppa on hyvällä mallilla, varmaan saadaan ihan nytten tässä. Oli toiveessa jo vähän tällä viikolla, mutta kyllä se sitten työllisti kuitenkin tää hunajan pakkaaminen ja näin niin aika paljon. Mutta toivottavasti nyt ensi viikolla saadaan se verkkokauppahomma sitten kuntoon. Mutta semmoista mietajan lähti tästä vuottelemaan saunoa ja saattaa olla vaikka vähän tietokoneella istumista vielä tänä iltana. Palataanhan taas. Eiku morjes.